Moi. Tokasta koulupäivästä selvitty. Jee. Tänään Hanna tuli meille. Se tuli tänään samalla myös Kyproksella 7 aikaa. Oli niinku täällä Vääksyssä. Se tuli sit vielä kouluun. Superwoman. Ja se oli tosiaan, meillä kuunneltiin musaa ja sillai. Sit se taas varasti mun kitaraa ja rämpytteli sitä. Jotain ihmeellistä teki sillä. Sitten mä rupesin taas tekemään tot kirjahyllyä. Ja sen johdosta lattia on tämän näköinen. Pahvilaatikkoja ympäriinsä. Mä makaan nyt siis sängyllä, koska mua väsyttää. Ja ajattelin ottaa tän videon niinku nyt ennen kuin vaihan yöppäriin. Kello on siis tulee 7. Ja kävin Vellamo-opistolle ilmoittautuu Vellamo-opiston sivuilla kitarakurssille. Sillain. Siitä mä tänne Hanna jätti mulle ihanan viestin. Tällainen. Ihanaa. Hyvä ystävä minun. Tykkään paljon hänestä. Niin, siis tosiaan Vellamo-opiston parille kitarakurssille ilmoittauduin. Ja yhdestä sain paikan ja 2 varapaikan. Ja koitan nyt päästä yhteen, missä on varapaikalla ja sitten niinku peruisin ja kaikki muut. Koska tiedän, että siinä on ainakin hyvä opettaja. Ja no joo. Eli siis eka koulupäivä meni niinku sillai aika nopeasti. Olin ensimmäiset 4 tuntia luokanvalvojan kanssa, joka lähtee kuukauden päästä äitiyslomalle. Sillä on tosi söpö vauvamasu. Ja niin, sitten 5 tunti meillä oli matikkaa luokanvalvojan kanssa. Ja sitten sen jälkeen meillä oli äikkää. Meille kerrottiin, että meidän pitää 8-10 minuutin puhe. Mä oon ihan paniikissa, että mistä mä pidän luultavasti nyt kumminkin kitarasta. Koska siitä mä niinku pystyn puhumaan luontevasti ja tällä. Pitää vaan vähän tarkistella tietoja ja ottaa vähän kaikkia tietoja nyt ylös ja hioa sitä ja sillai. Havaintomateriaalit ottaa varmaan ton mun kitaran ja virittimen ja kitarapussin ja sen ihmejutun. En mä tiedä sen oikeeta nimeä, pitää sekin tarkistaa. Onkohan se joku jalkatuki? Niin otan mukani. Ja joo. Ja siis on nyt koko päivän vähän niinku ollut touhunnut. Ja sillai, niin kävin sit äsken parvekkeella. Ja makoilin siinä meidän ihme pihakeidussa ja oma peitto päällä ja mietiskelin kaikkea. Katoin sinistä taivasta, juttelin hetken yhden kivan tyypin kanssa siinä kikissä ja sillai. Nyt siis tosiaan suunnitelma alkaa pakertaa läksyjä ja sillai. Ja mä ajattelin nyt niin. No kerron nyt vielä tästä koulupäivästä vähän tähän, että no tää koulupäivä meni niinku mun mielestä suht koht nopeasti. Mitä mulla oli ekana? En mä tiedä, oottakas. Hommataan täältä tällainen apuväline nimeltä koululaukku. Nyt toi tarkennustehtävä, joka on kovasti. Eli siis, täällä mä oon. Mä nyt otan täältä tän. Ärsyttävä. Noniin. Ja siis tää laukku oli tosiaan 30 jostain tuurista. Sieltä. Nahkapaikka oliko sen kauan. Sitten mä sain kaverilta tohon tollaista mustache-teippiä tähän I Talk You Listen -kansioon. Mut niin, kumminkin. Ekaks pilsaa. Meille kerrottiin sellaisesta minä-kansiosta, minkä voi tehdä. Aion sen nyt siis tehdä. Ja
koska mun on pakko korottaa Pilsan numeroa. Mä voin lukea täältä joku tehtävän. Tää on ihan perseestä. Täällä on esim. Tällä äijät. Mikäköhän tää olisi? Tutki oppilastoverit siis unen määrää. Ja niinku, tässä pitää tutkia 5 mun luokkakaverin unta. Eli mun pitää antaa niitä ihmelappusia niinku pojille ja tytöille. Mut fuck, kenelle pojalle mä meidän luokalla annan sen, kun ei kukaan oo sillai. No, sellainen. Sitten mulla oli YH eka tunti. Ja siis vanha hissanopettaja. YH vaikuttaa ainakin nyt niinku tosi mukavalta. Meidän YH-opettajalle, joka on siis aivan ihana, oli käynyt pikkumoka. Se piti ostaa niinku isoja A4 kokoisia normiviivallisia. Niin eiköhän se mene ottaa tällaisia kaunokirjoitus. No, tältä se nyt sit näyttää. Eka sivu. Yhteiskunta vai autiosaari? Tähän pitää kyllä saada jotain väriä. Mut mä oon unohtanut penaalin 2 ekana päivänä. Joten nyt pitäis laittaa se. Sitten oli ruotsia. Se oli taas aika... Mut pakko siinkin parantaa, kun se tippui sinne 7 että jos sais sen takas. Sitten oli äikkää, puhuttiin lisää siitä puheesta. Sitten ruokailu. Möin makaronilaatikkoa. Ja sit mulla oli 2 tuntia valinnaisena tietotekniikkaa. Meidän tietotekniikan opettaja vaihtui. Mä en yhtään tykkää siitä uudesta, ehkä just sen takia, kun se ei ole niin rento. Kun edellinen, joo, se antoi meille tehtävät, mutta me saatiin olla Facebookissa tälleen. Toi oli vaan sillä, että ette saa. Joo. Eikä mulla muuta. Nyt rupean tekemään läksyä ja laitan sen penaalin. Toivottavasti saatte videoa taas pian. En mä tiedä. Moikka!